Hei, mun nimi on Marja Sakari ja mä olen Kiasmassa vaihtuvien näyttelyiden intendenttinä. Digitaalisuus on sinänsä astunut meidän kaikkien elämään hyvin laajassa mitassa. Ja se on myöskin vaikuttanut voimakkaasti siihen, mitä taiteessa tehdään, millä tavalla kuvamaailma on muuttunut, millä tavalla taide käsitetään tällä hetkellä. Ja itse asiassa digitaalisuuden kautta, joka sinänsä on alun perin tällainen tekninen ilmiö, sen kautta pystytään tällä hetkellä kuvaamaan aivan ihmeellisiä maailmoita, erilaisia virtuaalisia todellisuuksia, unimaailmoita, pään sisäisiä tapahtumia ynnä muuta. Eli tämä on valtava tällainen seikkailu, mielikuvituksen seikkailu, jonka me halutaan myöskin yleisön kanssa tällä hetkellä jakaa.